tää tuntuu jotenkin tosi epätodelliselta, koska täällä on vähän jopa liiankin nättiä. Me ollaan lähes Maijan kanssa nyt Seychelleille. Me ollaan lentokentällä pitkästä aikaa ja tuntuu siis hyvältä. Vähän outoa, mutta tää on aika tyhjä. Ja tää tuntuu hyvin omituiselta kuvaa tällä lentokentällä. Mutta ei se silleen nyt mahda mitään, koska mulla pitää tuottaa teille hyvä matsku. Kun mä taas osoitin, niin kuin Patanen vähän muistutti mua. Ootko muuten ehkä pistänyt merkille, että sulla on aika usein tää etusormi aina? Sä osoittelet jengi. Meillä on hyppipomppu, pomppuhyppy Dohassa. Ja me lennetään siis nyt Helsingistä Dohaan. Tänään on maanantai. Lento lähtee tyyliin tunnin päästä, niin me lähdetään pikkuhiljaa sinne päin, mutta jatketaan varmaan sitten Dohalta. In the darkness for 40 days. Yes, we're on watching the customers traveling in business class. I've been. Thank you. Bye bye. Searching for the flames, a sign to light up the way. So can you help me out? Me ollaan nyt Katarissa. Tosi hieno lentokenttä, mutta mä en löydänyt mistään pistokettä. Mun pitäisi saada tietokone ladattua, kun mä editoin äsken koneessa ja nyt loppu akku. Ja tää on hyvin hyvin vaikeeta löytää nyt mistään pistokettä. Tää on ärsyttävää. Mä luulen, että me jatketaan tätä vasta huomenna sieltä, koska meitä alkaa vähän pikkuhiljaa väsyttää. Kello alkaa olemaan aika paljon. Tosi hieno lentokenttä, tosi iso. Löysin virtaa, mikä on hyvä juttu. Mä editoin vähän Vataselle videoita lentokoneessa ja sit mä aloin editoimaan tätä videota. Jatketaan huomenna. Varmaan lentokentää tai en tiedä. Katsotaan huomenna. Gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Thank you very much. Thank you, thank you. I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright. Kyllä niin kuin koskaan ennen näin hienossa paikassa palaveerannut. Ja jos niin kuin kaikki palaverit olisi tämmöisiä, niin mä voisin palaveeraa päivät pitkät joka päivä, koska tää on tosi tosi nättiä. Mä tuun näyttää tosi paljon enemmän teille sit, kun mä oon oikeesti kerännyt kuvaa, mutta kuten mä aiemmin mainitsin, niin nyt vähän väsyttää, niin nyt käydään vaan läpi kaikki, mitä pitää kuvata ja niin poispäin. Ja palataan sitten jossain kohtaa. Tää tuntuu jotenkin tosi epätodelliselta, koska täällä on vähän jopa liiankin nättiä. Hei! Mä näytin teille kynttiläillallinen rannalla. Mun pitää kuvata tää kynttiläillallinen, niin siksi me saadaan nyt samalla tästä nauttia. Me ei hirveesti tehty tänään, me nukahdettiin rannalle, oltiin niin väsyneitä, mutta mä oon kuitenkin kuvannut. Mä en oo hirveesti bloggailu, mutta mä oon kuvannut. Niin nyt mä pistän ne matskut, mitä mä oon tolle hotellille kuvannut, niin te saatte nähdä ja sit jatketaan huomenna. Ja me nautitaan nyt tästä, tää tulee vielä paljon ruokaa ja me ollaan nyt jo täynnä. Heido! Hei, hyvää huomenta. Me syötiin just lounasta. Me kuvattiin sitä, me saatiin jotain hummeria ja katkarapuja ja simpukoita ja oli tosi hyvää. Ja sit tossa, käännät samoin kameran vähän tonne päin. Tossa, nyt käännät takaisin. Meillä on kohta luvassa spa-hoitoja, mitä mun pitää kuvata. Maija saa ainakin niitä hoitoja, mä en tiedä itsestäni, että saaks mäkin, mä en tiedä. Mä en oo koskaan ollut missään tommosessa, niin se voi olla ihan jännää. Sitten otetaan varmaan rennosti. Mä voin ehkä ottaa vähän GoPro-matskua, kun mennään snorklailmaan ja semmoista, mutta katsotaan. Meillä annetaan huomenna auto, ja sit mä kuvaan yhtä häätä. Siis ekaks oli tarkoitus, että mä kuvaan vaan jotain malleja. Tänne oli tullut varaus oikeille häille, oikealle. Mä en osaa puhua tätä kieltä. Niin huomenna mä kuvaan häät täällä. Siitä tulee varmasti jännää. Thank you.
toi hieronta oli aika kiva. Sattu 50% ajasta, mutta sitten 50% ajasta se oli tosi rentouttavaa. Ja päätettiin nyt tulla hetkeksi tähän rannalle makoilemaan. Kuvataan, kuten mä sanoin, niin illalla vielä jotain illallista. Ja sitten hirveästi muuta me ei tänään tehdä. Mutta sitten huomenna, oliko se huomenna, kun meille annetaan auto? Ei, joku huomenna on se häät. Ai niin, huomenna mä kuvaan häitä. Ja sitten yli huomenna niin meille annetaan auto, niin silloin mennään kiertämään saarta vähän enemmän. Niin nyt päästään katsoa vähän niin kuin näitä paikkoja täällä. Kyllä tässä niin kuin ihan hyvin pystyy olla. Mä taidan mennä uimaan nyt, niin jatketaan. Hei haloo, viimeiset 2,5 tuntia mä oon editoinut tätä videota, mitä tällä hetkellä katsotte. Ja nyt me ollaan menossa Maijan kanssa illalliselle ja kuvaamaan sitä illallista, kun ihmiset siellä ympäri nauttii niitten illallisesta. Voi olla, että mä otan teidät mukaan, voi olla, että mä en ota. Jos mä otan, niin se tulee jatkumaan tästä nyt tästä eteenpäin. Muuten me jatketaan vasta huomenna. Mutta me katsotaan. Mä vaihan nyt nopeasti vaatteet ja sit me mennään illalliselle. Hei, hyvää huomenta. Kello on 5:30. Mun pitäis mennä vähän ehkä kuvaamaan. Mä en tiedä, mun pitäis lentää FPV-droneita. Lensin just vähän sillä FPV-dronilla ja päätin mennä altaalle editoimaan, kuunnella musiikkia ja uimaan ennen kuin mennään aamiaiselle puolen tunnin päästä. Mennään altaalle. Tapasin ruotsalaisen Hebon tuossa altaalla ja keskusteltiin varmaan tunnin ja tästä mä niin kuin nautin varmaan eniten matkustamisesta. Niin kuin pystyy just tapaa tosi siistejä ihmisiä ja nämä paikalliset täällä on tosi mukavia ja vaikka nyt oli ruotsalainen, niin oli kuitenkin kiva niin kuin tämmöisessä paikassa päästä puhumaan äidinkieltä ja tapaamaan uusia ihmisiä. Asiat vois vähän huonommin olla kuin että snorkkeli osuu silmiin. Mä kuvasin nyt siis snorkkelointia hotellille. Kuvasin äsken kanssa Maijaa, kun hän kävi kajakoimassa. Tää video tulee varmaan päättyy tänään. Ja sit jatketaan huomenna. Ja huomenna meillä annetaan se auto, mistä mä sanoin jo aikaisemmin. Ja päästään oikeasti kiertämään paikkoja, niin sit tulee varmasti tosi hauskaa. Ja en mä nyt sit tiedä. Jatketaan varmaan huomenna tai... Tää on ihan niinku mukavaa. Ja siis pakko sanoa, että tää on ensimmäinen kerta, että mä oon viettänyt 3 tai 4 päivää, kokonaista päivää, pelkästään hotellilla. Ja me ei olla käyty missään, mutta... Hotellin ranta on tämmönen ja hotellin allas on mikä se on, niin ei hirveesti tarvitse kyllä mennä.